Ja mun nimi on tosiaan Marjut Jyrkinen ja mulla on, täällä on kiva nähdä, täällä on paljon myöskin tuttuja kasvoja ja yhteistyökumppaneita ja uusia tahoja, joiden kanssa varmaan jatketaan tälläkin saralla työtä. Ja mulla itselläni on aikaisempia, ehkä voisin sanoa, että vielä tähän hetkeenkin ulottuva historia sukupuolistuneen väkivallan ehkäisemisen saralta. Sekä kansalaisjärjestötoiminnasta, valtionhallinnosta ja myös tutkimuksen alueilta. Ja mä olen nyt toiminut reilut 3 vuotta Helsingin yliopiston sukupuolen tutkimuksen professorina ja tänä kautena mun kiinnostuksen kohteet eivät suoranaisesti ole olleet sukupuolistunut väkivalta muuta kuin muutamien kirjoitusten osalta, mutta toki olen seurannut tätä teemaa aktiivisesti. Ja jos ajatellaan sitä, että väkivaltahan ja nämä kysymykset eivät tietenkään liity vaan pelkästään ihmisten niin sanottuun yksityiseen elämään, vaan myöskin todellakin sinne rajapinnalle työn ja perheen ja työelämän suhteen. Myöskin työelämässä ja mikä oli mulle ei nyt ehkä niin yllätys, mutta kuitenkin, että omissa projekteissani, missä olen tutkinut esimerkiksi johtajanaisia ja iän ja sukupuolen kysymyksiä, niin näissäkin aika usein tuli esiin erilaisia sukupuolistuneen väkivallan muotoja ja muun muassa seksuaalisen häirinnän kysymyksiä. Ja kaiken kaikkiaanhan sukupuolistuneen väkivallan kysymykset liittyvät useisiin ihmisten elämän alueisiin ja tämä kirjohan on hyvin laaja. Ja mulla on ilo todeta, että mä itse nyt jatkan sitten ehkä hieman kevyempien aiheiden parissa tämmöisen Suomen Akatemian strategiarahoituksen hankkeella, tämmöinen kuin We All, jonka ei niin kovin lyhyt nimi suomeksi, on yhteiskunnallisesti ja taloudellisesti kestävä tulevaisuuden työelämä, politiikat, toimintakäytännöt, tasa-arvot ja risteävät erot Suomessa. Ja tämän pohjalta me myöskin toivon yhteistyötä monien teidän kanssa sekä täällä pääkaupunkiseudulla että monissa muissa kunnissa, vaikka sen hankkeen kohde ei sinällään ole väkivalta, mutta monenlaiset eriarvoisuudet, jotka linkittyvät toki rakenteelliseen väkivaltaan ja monimuotoisuuteen. Mutta tänäänhän kuitenkin me tarkastelemme juurikin lähisuhdeväkivaltaa, joka on myös Suomessa vakava ja sitkeä, piinallinen ongelma. Ja jos sen verran katsomme tutkimuksia, ja tämä on varmaan teille monelle tuttu, kuten esimerkiksi EU:n 28 valtion laajuinen survey vuodelta 2014, ja ne tulokset olivat hyvin karua luettavaa, ja nostan niistä muutaman asian esiin. Ja suomalaiset naiset, jotka tähän vastasivat, heillä oli todella valitettavan suuri osuus oli kokenut seksuaalista ja fyysistä väkivaltaa täytettyään 15 vuotta ja sen jälkeen 30% ja kaikki väkivalta, jota naiset olivat kokeneet, oli 47%, eli tämä on hyvin vakava ongelma, johon nyt vihdoin viimein ja tämmöisen järjestelmällisen lobbaustyön ja pontevan työn kautta, mitä järjestöt ja monet muut toimijat ovat tehneet, niin ollaan viimein herätty. Ja seksuaalisen häirinnän luvuthan olivat myöskin pöyristyttävän suuret Suomen kohdalla ja tämmöinen niin kuin 71% kaikesta seksuaalisen häirinnän muodoista. Ja toisaalta viranomaiset ovat oppineet kyllä tunnistamaan väkivaltaa entistä paremmin, mutta se toinen puoli, mikä tuli nimenomaan tässä tutkimuksessa esiin, oli, että silloin kun kysyttiin näiltä haastateltavilta sitä, että
kuinka he katsovat, että minkälaista, miten yleistä se on, että väkivalta, puhuttiin tässä naisiin kohdistuvasta väkivallasta, että kuinka yleistä se on, niin hyvin harvat oikeastaan Suomessa hahmottivat sen, että se on oikeasti hyvinkin yleinen ilmiö ja Suomi sijoittuu aivan sinne loppupäähän tämän oman kokemuksellisen ja ymmärtämisen. Ja se kertoo ehkä meille jotakin siitä, että meidän yhteiskunnastamme ja miten väkivalta on kuitenkin edelleen vielä sellainen asia, että se on, pysyy piilossa vielä tänäkin päivänä. Ja mulla on semmoinen historia, että olin entisessä Takesissa toimineessa naisiin kohdistuvan väkivallan ja prostituution ehkäisyhankkeessa mukana, joka oli siis 1998-2002. Ja tämä oli mielestäni hyvin tärkeä hanke ja nimenomaan väkivallan, sukupuolistuneen väkivallan, naisiin kohdistuvan väkivallan, ylipäätään semmoisen sanoittamisen ja yhteiskuntaan sijoittamisen kannalta. Ja tämä työhän on jatkunut sitten täällä THL:ssä ja on todella ilo nähdä, että kuinka paljon on kaikkea hyvää tapahtunut viimeisten 10 ja 15 vuoden aikana. Ja monia ammatillista väkivallan vastaista työtähän tehdään monilla eri alueilla ja sektoreilla. Ja osallistuminen jalkautuu siis monilla hyvin eri tavoin sinne kentälle ja niiden uhrien ja myöskin toivottavasti jatkossa myös tekijöiden parin entistä enemmän. Mutta tähän liittyy mielestäni, minulla on tämmöinen 4 paradoksia, jotka, mä lupaan Leena, että mä en ole kauhean pitkäpuheinen. Mulla on 4 paradoksia, aina yliopistoihmiset aina sanoo, että mä en puhu paljon ja sitten tulee kauhean pitkät esitykset. Mutta tämä paradoksi, jonka mä haluaisin ensimmäisenä nostaa esiin, minkä mä näen, on että on todellakin paljon hyvää ja uutta luovaa työtä, nykyisin sanottaisiin innovatiivista työtä. Mutta toisaalta sitten se väkivallan vastainen työ ja uhrien auttaminen, kuten te varsin hyvin tiedätte, on hyvin paljon myöskin sirpaleista ja alueellisesti erilaista. Ja tähän toivottavasti tämä uusi turvakotilaki myöskin tuo osaltaan yhdenvertaisuutta ja todetessaan, että palveluiden on oltava kaikkialla Suomessa saavutettavissa, kaikkien saavutettavissa. Ja miten tämä sitten toteutuu eri puolella Suomea, on asia, josta me kuulemme tänään esimerkkejä 4 eri alueelta. Ja tämä toinen paradoksi on mielestäni semmoinen jännite, joka liittyy lainsäädännön ja toisaalta toimeenpanon resurssoinnin välille. Ja huolimatta siitä, että myös tämän turvakotilain esitöissä selkeästi todetaan Euroopan neuvoston suositus turvakotien paikkamäärästä 1/10 000 asukasta, niin toistaiset kuitenkin tämän toteutuminen uhkaa valitettavasti jäädä taloudellisen niukkuuden, tai sanoisinko, uskaltaisinko näin sanoa, taloudellisen niukkuuden retoriikan alle. Ja tällainen käppi siinä ihan selkeästi on ja paljon on vielä tehtävää tämän osalta. Ja kolmantena paradoksina nimeäisin, että hyvienkin mallien ja innovatiivisten ratkaisujen kautta luodut käytännöt, joita te olette olleet tekemässä ja teidän kolleganne ja monet yhteistyökumppaneet, ovat usein kuitenkin projektiluontoisia, mikä merkitsee sitä, että väkivallan vastainen työ on valitettavan useasti riippuvainen on edelleenkin ja on se erityisesti sitä aiemmin ollut yksittäisistä ja palavasieluisista asian sitoutuneista ihmisistä. Ja toisaalta me kaikki tiedämme, että väkivallan vastainen työ kaikissa sen muodoissaan on hyvinkin uuvuttavaa ja usein sitä tehdään niin sanotusti oman työn ohella. Ja toisaalta sitten jatkuvuuden takaaminen onkin sitten asia, johon toivottavasti tämä uusiutuva lainsäädäntö antaa parempia mahdollisuuksia. Ja tästä me varmaan keskustelemme tänään aika vilkkaasti. Ja neljäntenä paradoksina, ja tämä on sitten viimeinen mielestäni, on, että väkivaltatyön hyvät tarkoitukset kohtavat sellaisia sisäisiä jännitteitä, jotka liittyvät jossain kohdin näkökulmaeroihin, ideologisiin näkökulmiin, mutta toisaalta myös kilpailuun resursseista.
Ja se yhteisen punaisen tai ehkä feministinä sanoisin violetin langan löytäminen suhteessa päätöksentekijöihin onkin niin tärkeää niin uhrien auttamisen kuin väkivallan ennaltaehkäisemisen kannalta. Ja siinä mielessä ja tässä näkökulmassa erityisesti järjestökenttä on toiminut varsin mallikkaasti ja monet lainsäädäntöuudistukset eivät ilman näitä yhteisiä kannanottoja ja vaikuttamisia olisi missään tapauksessa onnistuneet. Ja tänään iltapäivän lopussa jatkamme tätä yhdessä tekemistä ihan konkreettisesti ja jakannumme ryhmiin pohtimaan sitten kysymyksiä tulevaisuudesta ja erityisesti toiminnan kehittämisestä ja kuntien ja turvakotien yhteistyöstä. Toivotan teille kaikille erittäin innostavaa ja hedelmällistä seminaaria. Kiitos. Kiitos Marjutille.